Tämän podcastin tarjoaa työasu.fi. Työasu.fi löytää työasut työmaille, toki huomioiväreineen, sekä myös työhanskat, työkengät sekä kolket ja printtimatskut löytyvät myös näppärästi hyllystä. Mikä parasta työasusta toki on, niin voi tilaa suoraan työmaalle työasut. Vaikka pitkät toimituksena, niin jos aamulla huomaa, että on haalarissa reikä, niin ei hätää. Iltapäivällä uudet liediot niskassa. Tämä jakso oli tehty myös yhteistyössä Decovärin maalikaupan kanssa. Decovärin kivijalkamyymälän löydät Helsingin Kalliosta osoitteessa Aleksis Kivenkatu 30. Nettisivusto löytyy osoitteessa www.decovari.fi. Decovärihän on stadin paras maalikauppa, mikä liittyy graffittiin. Sieltä löydät laajan värivalikoiman Montana Black sekä Lippulaiva Gold-mallistosta. Sieltä löydät myös suuttimet aina skinistä fattiin, telat, pensselit, latet, you name it. Liike ei rajoitu pelkästään askartelu- ja graffittitarpeisiin, vaan sieltä löydät myös remonttimaalit kodin sisä- ja ulkopinnoille. Eli ei muuta kuin kipin kapin Decoväriin, joko nettisivuihin tai Kallion liikkeeseen ja hakekaa sieltä pukin konttiin maalit, pensselit ja vehkeet. Kyllä kelpaa, ai. On the air, Jani Tolin, tervetuloa. Kiitos. Pääsit hyvin paikalle ja mitäs syksy on lähtenyt käyntiin? Ihan lepposasti. Vähän hommia ja lorvimista. Siinä ei ole mitään uusia duuneja tai syksysuunnitelmia? No, mä teen tällä hetkellä Palefacein kuratoimaa Suomi-räppi-näyttelyä musiikkimuseo tonne Pasilan Triplaan. Okay. Sen kuvittamisessa ja niinku grafiikan luomisessa mennyt nyt viime viikot. Kuulostaa hyvältä. Otetaanko meidän pääsponsorille Mad Crocille pienet kippikset? Gini, tää on aivan loistava. Jees. Tänään meillä on Manter Boulevardissa, niin meillä on graffiti aiheena ja meillä on alan pioneeri Suomessa, Tolini Jani paikalla, niin mennään suoraan suhun, että miten sä päädyit aikoinaan graffittiin? Alun alkaen mä kohtasin graffiti ensimmäisen kerran Etelä-Haagas Huopalahden asema-alla sijaitsevassa silloin hylätystunnelissa, missä nykyään menee Eliel Saarisen tie, jota kutsuttiin Pulutunneliksi. Ja vähän ennen mun 10-vuotissynttäreitä sinne oli tullut yksi ensimmäisiä graffiteja, mitä Helsingissä oli. Ja aikaisemmin samassa kuussa oli ilmeisesti ollut Beat Street-elokuvan ensi-ilta, mitä mä en ollut nähnyt, mutta siitä oli ollut uutisissa jotain silleen, että jossain lehtiartikkelissa tai uutisten loppukevennyksessä oli kerrottu jostain tällaisesta alakulttuurista, mikä on tulossa New Yorkin jostain getoista, ja se sisältää niinku kuvataiteen ja tanssia ja niinku levyillä soittamisen tai levysoittimella soittamisen ja jonkunlaisen puhemusiikin. Sitten yksi päivä, kun mä menin sinne tunneliin, mikä siihen aikaan oli niinku meidän leikkipaikka, niin sitten siellä oli graffiti ja mä tunnistin sen graffitiksi ja oli innoissaan siitä, että se oli tullut niin nopeasti omille huudeille. Mitä maaleja sai niihin aikaan? Siis mä oon saanut vasta varmaan 2 vuotta myöhemmin niin kunnon spraymaalit käteen, mutta siihen aikaan ne oli Top-sprayta ja Masteria ja Finsprayta. Anteeksi, oli Hitsprayta ja Finsprayta, mutta se oli jossain vaiheessa niin sama firma. Ja siitä, oliko se sitten koko päivästä, kun sä lähdit heti sä tutustuit siihen graffittiin ja
halusit itse kokeilla, tai olit se niin innossaan siitä, että se oli jotain uutta vai onko se kertaheitosta? No siis mä innostuin siitä tosi paljon, ja niin kuin yksi innostavimpia asioita siinä oli se, että siihen ei liittynyt ketään aikuisia. Niin kuin koko siinä alakulttuurissa ei ollut yhtäkään niin kuin aikuista, että kaikki oli nuorten keksimää. Että siinä ei ole niin kuin ketään valmentajaa tai opettajaa tai rehtoria tai ketään sellaista niin kuin täysikäistä auktoriteettia, vaan että niin kuin kaikki ne suunnan näyttää, että ne idolit on niin kuin teinejä. Niin se siinä viehätti tosi paljon. Siinä ei ole mukana mitään semmoista niin jengimerkkaamista tai semmoista, mistä se on niin kuin tuttu tavallaan alueiden merkkaamisesta. Oliko teillä mitään semmoista? Ei, koska sitten niin just se Beat Street ja Wild Style-leffat, ne tuli sitten aika nopeasti niin kuin kaikkea käsiin ja Subway Art ja Spraygun Art heti 2 vuotta myöhemmin. Siihen aikaan se koko hip-hop-paketti tavallaan markkinoitiin varsinkin Eurooppaa silleen 4 asian kombinaatioksi, vaikka tosiasiassa ei varmaan kaikki ne newyorkilaiset esikuvat graffitin tiimoilta, niin ei ne ollut mitään 100% hip-hoppareita. Vasta se 80-luvun puolivälin niin kuin eurooppalaisten harrastajien asenne oli enemmän just hip-hoppia, mutta sitten samaan aikaan oli jotain tyyppejä, jotka oli kiinnostunut graffiteista, ja sitten oli hevareita. Että se, että missä määrin graffiti on hip-hoppia tai kenelle se on hip-hoppia, niin sekin vaihtelee tosi paljon. Tänä päivänä ehkä vielä enemmän kuin niinku koskaan ennen. Eikö tämä niinku Suomessa lähtenyt vähän niinku sit spinnerin lepakkokeikoista, kun siellä oli ainakin oli just tämä b-boy-kulttuuri ja paljon graffittia ja tämmöistä, että se oli niinku, siihen ainakaan silloin ei ollut mitään niinku heavy, että se oli enemmän sellaista b-boy. Joo, siis tosi b-boy-meininki. 87 oli ensimmäiset graffiti SM-skavat ja breikkauksen SM-skavat ja Electric Boogien ja Krevi-breikkauksen niin lepakossa alkuvuodesta. Ja siellä oli just Spinnerin duuni. Henri Pulla voitti sinä vuonna ja Henri Pulla voitti seuraavanakin vuonna. Mutta joo, siis siellä oli Spinnerit ja Crisp 2 ja kaikki nämä. Ja sitten siellä lepakolla siellä oli niitä hip-hop-jameja, just graffiti SM-skavoja, mitä oli 87, 88, 89 ja 90. Mä vissi veit. Ne vikat mä vein. 2 edeltävissä mä olin finaaleissa kyllä. Paitsi, jos ihan tarkkoja olen, meidät diskattiin 87 finaalista, kuten myös MCD 127, Finger ja MC Sig. 2 eri tiimiä diskattiin, koska järjestäjän mielestä me oltiin niin amatöörejä, että me ei oikein niin hallittu niin isoa pintaa, mikä varmaan osittain pitikin paikkansa, mutta niin me oltiin myös kiinnostuneet just siitä sellaisesta Spraygun Artin tuomasta kosmisesta sumuttelusta, mikä näyttää tosi erilaiselta kuin se niin Subway Art-lähtöinen niin nykigraffiti. Ne ei fiilistellyt meidän sumutteluista, meidät lempattiin pois siitä finaalista. Miten se lähti sieltä, miten se rupesi näkymään muissa, niin muualla katukuvassa? Mä muistan itse joskus 90-luvun alussa, kun oli ihan, olikohan siinä dramaa oli mukana siinä ja sitten oli jotain muita kyhäjiä, jossa lehtiartikkelissa, ne oli olikohan ne Pasilan galleriassa ja niitä haastateltiin, että graffittimaalaajat. Ja sitten se oli vähän semmoista hähmästä, joku mystinen juttu, että jossain siellä galleriassa oli 1 biisi tyyliin, siellä se oli aika tyhjillään silloin. Niin mitä se rupesi pikkuhiljaa sitten niin kuin populoituu ympäri kaupunkia? No siis oli siellä 87 jo kourallinen biissejä, mutta niin kuin kaikki ne niin sanotusti meikäläiset, jotka alkoi tekemään vakavammia asioita ehkä sitten niin kuin 2 vuotta myöhemmin, niin se meidän aika siellä galleriassa oli vasta vähäsen myöhemmin, ehkä just jotain 89 enemmän. Mutta niin kuin sporat oli aika bommattui, ei vielä 87 niin paljon, mutta 89-90. City-käytävä oli ihan tukkoon bommattu 89 kesän jälkeen. Sillä että siis kyllä se katukuvassa näkyy. Ja radan varsilla totta kai. Metro- ja junaradan varressa. Me Total Spossen kanssa me maalattiin sekä metro- että junaradan varteen jotain. Pystyisi kertoa ollenkaan meidän kuulijoille, että mitä se tuntuu, kun sä menet johonkin radan varteen maalaamaan. Se on se juttu, kun sä meet sinne, sä maalaat sen, vai onko siinä samalla se kiinni jäämisen pelko? No, kun sen tekee 15-vuotiaan, niin sen tuntuu ihan erilaiselta kuin jos sen tekee vaikka 49-vuotiaan. Vähän panempana, ei ole niin nopeat jalat. Niin ja sitten se suhtautuminen, että kuinka jännää se on, tai kuinka paljon se kiinni jääminen mahdollisesti pelottaa, tai poliisi ylipäätänsä. Mutta joo, siis totta kai se on ollut aika jännää niin kuin
silloin kakarana. Miten sen jälkeen, niin kuinka paljon sulla on ollut ongelmia sen takia, niin kuin maalannut graffittia? Ei juuri ollenkaan. Siis kun eihän mä oon niin kuin silleen aktiivinen. Mä aloin sen vuoden 90 Suomen mestaruuden jälkeen mä aloin saamaan aika paljon tilaustöitä silleen, että mun niin kuin, tavallaan ammatillinen ura alkoi jo niin kuin 15-vuotiaana. Se vei kans vähän sellaista niin kuin tarvetta maalaamiseen, kun sitä niin kuin maalasi välillä ihan rahastakin. Ja sitten aika nopeasti, no oikeastaan ihan siinä 90-luvun alkupuolella jo tekno- ja housekulttuuri tuli Suomeen ja kaikki toi yöelämä alkoi kiinnostaa. Oli käynyt tekemään jo ne sen aikakauden pisimmät tai korkeimmat tai jotain niin kuin oman porukan kanssa kertaalleen. Ja sitten taas se yöelämä viehätti huomattavasti enemmän, niin en mä 90-luvulla maalan omasta mielestä niin kuin paljon hittoakaan. Ja silloin oli vähän vaikeampaa kanssa, oli toi Töhrille projektia silloin. No, graffitimaalareita niin ajettiin takaa, kun kissojen ja koirien kanssa. No, pidettiin pahempina murhamiehinä tyyliin. No joo, 90-luvun lopussa, kun se kampanja alkoi, mutta oli niitä siviilivartioita aikaisemminkin. Musta tuntuu, että siis mä oon ollut alaikäinen vielä, eli sen on täytynyt olla ennen 92. Joku siviilivartija on retuuttanut muut vaatteet rikki Huopalahden asemalla ilman, että mä olin tehnyt mitään. Mä kyllä pikkasen provosoin sitä, koska mä tajusin, että nyt täällä asematilassa on joku, joka ei ole menossa mihinkään, ja se ihan selkeästi niin kuin tarkkailee mua. Sitten mä ajattelin, että vittu, että mulla ei ole tussia taskus. Täysin syyn takia, että no, minäpä kävelen nyt vähän tätä asemaa ympäri. Sitten mä kävelytin sitä mun perässä Huopalahden asemassa sitten pylväitteen ympäri, sitten kahdeksikkoa vähän aikaa lähdin menee. Selkeä, kun mä olin päässyt aseman ulkopuolelle, niin se purki kiukkunsa muuhun. Niin näitä on kuultu aika paljon. Joo. Näitä oli silloin, kun oli Kaski ja Lokan FPS ja niiden niin tämä graffitti-vartiointitoimisto, niin siellä oli aika paljon ylilyöntä. Joo, 90-luvun loppupuolella 2000-luvun alussa oli sitten niinku ihan solkenaa, mutta sekin alkoi yllättävän aikaisin jo niinku jossain muodossa. Miten ihmiset miten ne suhtautui graffittiin? En varmaan oikein osannut edes suhtautua. Sporat oli ihan rempas silloin, niin eihän kukaan oikeastaan tykännyt siitä. Tai pitää olla aika silleen liberaali ja radikaali, että on tosi kiva, että jengi töhrii muiden omaisuutta. Tai siis silleen, että se on vuosikymmenestä toiseen se on ollut sama laulu, että ne kauniisti tehdyt värikkäät teokset ovat kivoja, mutta nuo töhryt on kyllä rumia. Se ei tule varmaan ikin muuttua. Ja sitten tosiaan tuli uusi harrastajaryhmä kanssa yhdessä vaiheessa, kenen ajatuksena oli lähinnä se oman nimen levittäminen mahdollisimman moneen. Niin, sellainen niin kuin hardcore-peinttaaminen. Mutta siis periaatteessa onhan se, siis toihan on ihan alkuperäinenkin graffitin ajatus. Mutta jotkut ihmiset vaan ottaa sen niin kuin, tai toteuttaa sitä järjestelmällisemmin. Miten sä näet itse sen, että on tullut kaikki luvallisia seiniä, on katutaide ja on graffitti, ja sitten nämä vannoutuneet aidot graffataiteilijat itsensä tituleeraavat on sitä mieltä, että ainoastaan laiton graffitti on aito graffittiin, ja katutaide ei ole, se ei ole graffittia. No siis katutaide ei ole graffiti, niin kuin missään tapauksessa. Pelkästään graffiti on graffiti, ja siihen on niin kuin tosi selkeä määritelmä. Se on niin kuin tekstikeskeistä kirjan dynamiikkaa perustuvaa kikkailua. Mutta se että on nykyään myös katutaide, niin mikä siinä antaa kaikkien kukkien kukki? Anyway, siis graffitin oppiminen on ihan vitun vaikeaa. Se on niin kuin muotokieli. No esim. Uuden käsialan oppiminen on aika vaikeaa, varsinkin aikuisena. Teinin se on huomattavasti helpompaa. Sen takia graffiti onkin teinien juttu alun alkaen. Eli toisin sanoen, pitäisikö ihmisten itse käydä kokeilemaan, koska tuntuu, että tässä niin kuin julkisessa keskustelussa aika usein kuulee tätä, että kyllä ne värikkäät graffitit, ne on ihan hienoa, mutta niistä töhryistä mä en tykkää ollenkaan, koska siinäkin on eroja. Mutta niiden tyylikkäiden bommausten suhteen, niin eihän niidenkään niinku oikeastaan kuulu saada kenenkään niinku, tiedätkö, valtaväestön hyväksyntää, koska siis graffiti kuitenkin kuuluu, tai niinku katubommaamiseen kuuluu se tilan luvaton käyttöönotto. Sen lisäksi kuinka hemmetin moninaiseksi graffiti on kehittynyt 50 vuodessa, sen jälkeen kun se on 80-luvun puolivälissä ylittänyt Atlantin, sitten levinnyt, tai Atlantia päätynyt Australiaan ja sitten niin kuin Itä-Eurooppa, Aasia ja Etelä-Amerikka. Kun nykyään on, jos käytetään niin kuin klassisen maalaustaiteen termejä tai niin kuin tyylisuuntaustermejä, niin on olemassa postmodernia graffiti, on ekspressionistista graffiti, on naivistista graffiti, brutalistista graffiti, neoklassista. Sanoinko mä impressionistisen? Ja siis graffiti on porskuttanut vasta niin kuin puoli vuosisataa. Mikään muu kuvataiteen muoto ei ole 200 vuoteen ainakaan, niin kuin, tai ehkä ikinä,
puolessa vuosisadassa niin kuin kehittynyt noin monen erinäköiseksi jutuksi, sekä laillista että laitonta. Niin kuin hypervandalismi ja sitten niin kuin kuvataidetta ja muotoilua. Niin siitä on niin moneen lähtöön, että osaa nykyään jo kunnioitetaan ja osasta ei tykätä ja niin sen pitää mennäkin. Mikä sen on ajanut siihen, että on lähtenyt moneen, miten se on niin levittäytynyt moneen tyyppiseen eri tyylisuuntaan? Tosi hyvä kysymys. Mä en oikein tiedä, osaanko mä edes vastaa tuohon. Kun alun alkaenkin on ollut niin kuin lähtökohtaisesti vähän erilaisia tyylisuuntauksia graffitissa, niin sitten ne on vaan lähtenyt versoa pidemmälle ja joidenkin kokeilujen, koska graffiti kuitenkin, niin kuin kaikki hip-hop, kannustaa siihen, että sä niin kuin eksperimentoit sen tietyn niin kuin tyylillisen viitekehyksen sisällä, mutta kuitenkin yrität löytää tavallaan niin kuin oman äänesi, kunhan siinä on vaan sit se tietty swagi. Niin se on vaan versonnut moneen eri suuntaan ja jotkut ihmiset haluaa tehdä värikkäämpiä, jotkut haluaa vaan niin kuin, bommaa kromilla ja fatcapilla ja jotkut haluaa, että niiden kirjaimet on tosi mekaanisia, jotkut taas tykkää, että niiden kirjaimet on orgaanisia ja ihmiset kopioi toisiltaan asioita ja sitten samalla kun ne kopioi, niin tekee joko tahattomasti tai tahallaan jotain vähän eri tavalla ja sitten taas joku kolmas osapuoli näkee sen ja saa siitä jonkun idiksen ja sitten se syntyy taas vähän eri tavalla. Ja sitten ihmisillä on niinku eri esikuvat, eri säännötkin. Varmaan ikä vaikuttaa kanssa. Kyllä. Ihan sieltä alkutaipaleelta, miten se on muuttunut vuosien varrella, niin varmasti se tarttuu aina iän tuomaan semmoista kokemusta ja elämänkatsomusta niihin myös se graffittiin, samalla kuin taiteilijalla yleensäkin. Totta kai. Joo, siis kyllä mä haluaisin nähdä sen tyypin, joka on 30 vuotta sitten alkanut maalaa graffiteja silleen, että idealle, että graffitin pitää olla pelkästään laitonta ja sitten tehdään pelkästään varastetuilla maaleilla, joka tekee edelleen kaiken graffitinsa pelkästään varastetuilla maaleilla, käy töissä ja on niin kuin 35V, niin aika harvoin se vaan menee niin. Ja ne, jotka haluaa elää sellaista elämää tai niinku toteuttaa sen niinku just niin puhtaasti tai äärimmäisesti kuin niinku lystää, niin eihän se ole keneltäkään veke. Mitä, onko sulla ollut aikuisiellä paljon ennakkoluuloja graffitiharrastuksen takia? Mä en kerro läheskään kaikille mun graffitiharrastuksesta. Ja yleensä ne ennakkoluulot liittyy johonkin muuhun. No, tänä päivänä tuntuu, että se on vähän salokkikelpoisempaa. Tullut paljon laillisia seinää. Me nähdään katukuvassa on niinku kampien edessä muun muassa. Onko se Sele Kanksi, joka oli maalaamassa siinä, niin nyt jonkun tai siinä missä on Hendrix pubi, niin siinä oli joku aita. Mun mielestä se oli maalannut jotain. Joo, ja siis Kampin Metriksen siellä laitureiden välissä, se iso akvaario, siellä oli Exi joku juttu mun mielestä, ja se oli Keijos ja vaikka mitä. Et joo, siis onhan toi salonki kelpoistunut. Myös töissä niin pystyy kertoa, myös jos on yli 40, niin periaatteessa voi sanoa, että harrastaa graffittia. Ei se kyllä oikeasti kannata. Kun se keskustelu aina liittyy jotenkin se, että se on siistiä, mutta sitten se on niin kuin mitä jos se, ja tulee se vähän se laiton piirre ja se sotkeminen ja se tulee heti semmoinen stigma jollain tapaa, että sä oot semmoinen paskantekijä, jos sä harrastat graffittia. Onhan se ihan perusteltua. Sen graffitiin kuuluu se tagien kirjoittaminen, niin siksi sitä ei kansi ihan kaikille myöntää, että sitä harrastaa. Ihmiset ei oikein ymmärrä sitä. Että se on eikä kuulukaan. Siis, se on lain vastaista kirjoittaa joku toisen rakennuksen seinään. Niin. Se on totta, mutta eikö meidänkin kansanedustajakin ollut vähän kanssa ollut jotain vastaavan tyyppistä jossain tekemässä? Kuulemma. Great career moves. Joo. Tämä kertoo aika hyvin siitä, että meitä on ihan joka suuntaa. Monella on aina se kuva, että graffittimaalaajat on työttömiä, päihteiden käyttäjiä, jotka ei tee mitään, ja sinne öisin käy tuolla reput selässä, käy panee paikkoa paskaksi. Mutta käytännössä graffittimaalaarit on ihan työssä olevia ihan normaaleja poliitikkoja, pankkiireita, lakimiehiä, lääkäreitä. Niillä on vaan tällainen harrastus, mutta se on vaan niinku osa siitä. Täällä on ihan kaiken näköistä porukkaa. On, mutta siitä huolimatta niin kaunista graffitia kuin voi tehdäkin ja moni-ilmeistä tai moni-äänistä, niin siihen kuitenkin kuuluu se bommaaminen ja katugraffiti ja kaikki se, missä ei ole mitään sellaista perusteltua, mutta tämä on kaunista. Vaikka se olisi sulavalla käsialalla, niin se on kuitenkin se jossain marketin ikkunassa. Ei sitä pysty perustelemaan silleen, että se olisi yhtäkkiä ok, eikä se ei edes yritä saada sitä hyväksyntää. Pystyykö sitä selittämään millään järkevällä tavalla? No ei, siis onhan sehän ihan vitun lapsellista oikeasti. Niin, siis hyvin egokeskeistä oman tekaistun identiteetin levittämistä. Se olisi niin kuin zorrolarppia.
Mutta siis sitähän se oikeasti on, mutta se on vaan Zorro-larppia, missä on aika kova swagi paikotella. Kun sitten on esimerkiksi näitä artisteja, tällaisia performanssitaiteilijoita niin Ruotsissa, niin kuin Nug, ketä niin kuin, se tykkäsi vaan sekoilla. Et silloin niille, ketkä ei tiedä Nug artistina, niin se on tehnyt kaiken näköisiä tällaisia performansseja, esimerkiksi maalaamalla metronia ihan mustaksi vaan maalilla ja hyppäämään ikkunasta. Mutta siis Nughan oli sitä ennen pitkän linjan ihan todella niin kuin eturivin ruotsalainen graffiti, nimenomaan niin kuin juna- ja metrograffiti-maalari. Sitten se meni jossain vaiheessa taidekouluun ja päätti explorata omaa tuollaista performatiivista puoltaan. Joo, se oli hauska tempaus ja niin, sitä on vähän kaikenlaista. Sitten uran eri vaiheissa ja just eri iässä graffitimaalarit saattaa eksperimentoida erilaisia juttuja. Kuitenkin niin kuin koko se 90-luvun ja oikeastaan 2000-luvun ensimmäisen vuosikymmenen ajan sellainen vallitseva käsitys oli, että, niin kuin, että graffiti tai että minkään niin kuin graffitin ulkopuolisen taiteen tekeminen graffitimaalarina, niin se ei ole kauhean cool. Tai että se on oikeastaan aika väkkiä. Mutta sitten mielipiteet muuttuu, kun ihmiset kasvaa ja sitten käy niin kuin esimerkiksi Nugille, että se tekee jotain niin kuin ihme töhryperformansseja, kun on kirjaimellisesti töhryperformansseja, mutta niissä on hauska idis, se vangitsee graffitin leikittelevän poikamaisen energian. Mutta silleen, että ei Nug olisi tehnyt, kuinka pitkään se oli maalannut siinä vaiheessa, kun toi tapahtui. No mutta anyway, tuollaisia juttuja tehdään sitten, kun on niinku, jo tiedätkö, maalattu 10, 20 tai 30 vuotta niinku, sillä yhdellä stylilla. Tai niinku, niin nähdäänkö me Jani Tolin joskus myöhemmin tekemässä myös samantyyppistä performanssia? No tuskin, koska kun mä taas aloin eksperimentoimaan graffitin sisällä jo, niinku, siis se biisi, millä mä voitin sen Suomen mestaruuden, niin siinä oli osasia Jackson Pollock niin kuin sekatekniikkajuttuja. Ja mä olin silloin vasta 9-luokkalainen. Niin mä oon koko 90-luvun kokeillut kaikkea, mikä on siellä niin kuin kentän vasemmassa laidassa. Niin ei mulla oikein ole tarvetta. Mikä inspiroi sua sun graffiteissa? Siis mä en rehellisesti ottaen, mä en edes hirveästi maalaa graffiteja. Viime aikoina mä oon fiilistellyt eniten throw-uppeja. Ne on mun mielestä kaikkein kivoimpia. Ja throw-up kuulijoille niin on? Throw-up on sellainen niin kuin yleensä pyöreämuotoinen, hyvin nopeasti tehtävä 2 tai 4, tai siis joko 2 kirjaimen lyhennys tai sitten koko sana, mutta se on vähän sen niin kuin nopeasti tehty bubble-letteri-biissi. Mutta joo, sille ominaista on se, että sen pystyy tekemään nopeasti. Se on vähän niin kuin tagista se niin kuin seuraavaksi isompi versio. Ja sitten sä oot jonkun verran tehnyt myös noita luvallisia noita muraaleja. Ja... No liian vähän omasta mielestäni, mutta aina kun vaan tilaisuus suo. Sulla on niinku Karhun kanssa, olet tehnyt kanssa etiketin Karhun Ruisipaan, oli tehnyt, tässä niinku, ja sitten olet tehnyt tämän Tolin malliston, olet tehnyt Marimekolle Kuosin. Se Marimekko Kuosi, se oli 99 vai 2000, siitä on jo niinku pitkä aika. Ja siis mä oon tehnyt sen mainostoimistotyöntekijänä, enkä niinku yksittäisenä. Niinku se olisi ollut seuraava kysymys, että niinku, tuleeko nykyisin näitä tilaustöitä enemmän graffittiin? Ainakin niitä näkee paljon aitoja, puhuttiin tuosta Kampista, sinne niitä on tilattu. Ja näin, joo, ja siis, eikö sen Raidejokerin varrelle maalattu kans tosi paljon, ja niinku, onhan noit, mutta yleensä ne on, niin kuin esimerkiksi Kulosaaren melumuuri 5 vuotta sitten, niin kyllä noit säännöllisesti tapahtuu. Lähivuosina tullut vähän enemmän ainakin tämmöisen tiettyjä isoja kerrostalojen päätyseinät, niin ne maalataan nykyään jotenkin, että semmoista ei ole ollut nyt koko ajan, niitä vaan tulee enemmän joka puolella. Ihan vähän sitä kääriäkin nyt on sitten päässyt kanssa seinään. On pari eri organisaatioa, jotka järjestää noita, että ne tavallaan niin kuin toimii kuraattorein tai niin kuin ilman niitä toimijoita, noita muraaleita ei tietenkään olisi yhtä paljon. Että se on ei niinkään taiteilijoiden, vaan näiden organisoivien elinten tai ansio, että niitä on nyt. Ja se on siistiä, mutta graffitiinhan ne ei liity yhtään millään tavalla. Mikä on sun siistein spotti, tai sanotaan sellainen merkityksellisin graffiti-spotti, missä sä oot maalannut? No kyllä se varmaan olisi New York. Niin kuin graffitin kannalta merkityksellisin spotti on varmaan se, missä se koko juttu on syntynyt. Mä nyt mietin, että mikäköhän. Mä en ole hirveän montaa biisiä New Yorkiin maalannut, mutta jonkun sen. Sanotaan joku niistä. Joo. Viime aikana sä oot julkisuudessa paljon puhunut näistä DMTn käytöstä. Niin jos mennään tällaiseen aasisiltana graffitista DMT:hen ja näihin filosofiineihin, niin
Ootko se sieltä ammentanut jotakin? Mä oon itse ainakin huomannut, että näissä sun biiseissä aika usein on sellaista tiettyä mystiikkaa, puuttelevia värejä, niin onko siellä jotain ehkä semmoista? Joo, varmaan jotain sellaista niin kuin syvyyttä tai moniulotteisuutta, jos mä oon niin kuin biiseihin. No, mun noi tarpeet tai pyrkimykset harvemmin toteutuu mun graffititekemisissä niin paljon kuin sitten taas, jos maalaan tauluja, mitkä niin kuin ei liity graffitiin. Niin siis kuulijoille tiedoksi mä maalaan muutakin. Mutta kyllä nuo jutut silleen inspiroi mut niinku pääsääntöisesti ne asiat, mitä niin sanotusti niissä maailmoissa näkee, niin ne on niin monimutkaisia ja nopeasti liikkuvia tai jollain tavalla vaan niin kompleksisia. Ja kun sellaisia ei ole koskaan aikaisemmin nähnyt, niin niitä on hirveän vaikea toistaa. Ne on niinku liian vaikeita ihmiselle tehtäväksi. Sä et ollut DMT-maailmassa. Sä et ollut siellä maalaa graffittia. En DMT-maailmassa. Se olisi kiva kuulla, jos joku maalaa DMT-maailmassa graffitin, koska niinku, kyllä siellä yleensä on vaan niinku tosi ällistynyt. Pystytkö kuvailemaan, minkälainen se maailma on? Onko se joka kerta sama? Ei. Poltetun DMTn kanssa mulla ei ole hirveän montaa niin sanottua breakthrough-kokemusta. Mä oon enemmän juonut ayahuascaa, mikä myöskin sisältää DMT, mutta jostain syystä ne kokemukset on vähän erinäköisiä. Mutta ne ei ole läheskään aina niin visuaalisia kuin toivoisi, siis ayahuascaa juotuna. Mutta ne kerrat, kun on niinku käynyt jossain syvemmällä sen DMTn kanssa, niin ne on kaikki toisistaan poikkeavia ja tavalla tai toisella vaan niinku vitun outoja. Jotain sellaista, siis sen selittämisestä tulee vähän hölmö olo, kun niinku ei niille asioille löydy sanoja. Joe Rogan on sanonut, että ja me ei kehoteta meidän kuuntelijoita ollenkaan kokeilemaan mitään DMTtä, mutta Joe Rogan on sanonut, että kaikkeen, se on puhunut siitä, että pitäisi kokeilla itse, niin sen tietäisi, ja puhunut egokuolemasta ja tämän tyyppisestä, niin onko sinulla sen tyyppisiä kokemuksia ollut siinä? On, ei DMT poltettaessa. Ne ekokuolemajutut liittyy yleensä enemmän niin kuin isoihin psilosybiiniannoksiin, ja siis mä en nyt puhu itsestäni, vaan ihan yleisesti, tai sitten just niin kuin ayahuascaa. Mutta niistäkin puhuminen on vähän sellaista, että kun on kuunnellut itseään kokeneempien ihmisten puheet tuollaisista jutuista, niin tuntuu siltä, että ei ole niin kuin kauheasti lisättävää siihen, että sitten tulee vaan niin kuin sanoneeksi jotain hyvin samanlaista, minkä joku on sanonut jo. Yksi mun, mä en oikein mieltänyt sitä ego-kuolemaksi, mutta niin kuin sulautumis- tai ykseyskokemukseksi, niin ollut sellainen, että ensin kokee olevansa niin kuin vaikka joku eläin, ja sitten kokee olevansa kaikki maa, ja sitten kokee olevansa jokainen eläin, ja sitten kokee olevansa ihan kaikki aina. Miten toi jälkeen, mitä sä pystyt tässä prosessoida jotain tuollaista? Koska toi niinku kuulostaa siitä, että sulla on semmoinen ihan super mindfuck meneillään. Kestääkö tuommoiset niinku palautuminen viikkoja? Kun sä yhdistäisit itse suoraan jokin HBO Nordickiin? Noista jutuista palautuu yllättävän hyvin, ja mä luulen, että siihen liittyy pitkälti se, että ihmisen aivothan valmistaa myös DMTtä, ja sitten taas psilosybiini on hyvin aivojen välittäjäaineiden kaltainen molekyyli. Sillä, että meidän niin kuin meidän aivot valmistaa itse tota kamaa ja osaa käsitellä vähän vieraankin olosta vastaavaa kamaa niin kuin silleen tosi hyvin. Ehkä sen takia, ja tästä on niin kuin tieteellistä varmuutta, mutta niin kuin unien näkeminen öisin saattaa olla sisäsyntyistä DMT-trippailuun. No näin mäkin olen jostain lukenut. Niin, siis se mikä nyt tiedetään, ihmisen aivoista on oikeastaan mahdoton mitata niin kuin minkään noiden välittäjäaineiden määriä, koska niin kuin silloin sun pitäisi avata ihmisen lanttu ja sit se ei enää voi hyvin. Niin ainoa asia, mitä niin kuin on kyetty mittaamaan, on noiden eri niin kuin välittäjäaineiden reseptorien määrää. Ja ihmisellä on yhtä paljon DMT-reseptoreita sen aivoissa ja kehossa kuin dopamiini tai serotoniini tai oksitosiini tai mitä tahansa noita muita välittäjäaine reseptoreita. Eli se on niin kuin meidän niin kuin maailmankuvalle tai todellisuuden tajulle yhtä keskeinen tai niin kuin meidän kokemiselle. Ja se voi olla, että se miten ihmiset kokee niin kuin todellisuuden, niin siihenkin saattaa liittyä niin kuin jatkuva niin kuin mikrodose DMTtä. Kaikki tämä on vielä niin kuin täysin epäselvää, että mitä se DMT ylipäätään tekee ihmisen aivoissa. Eikö ne ole tutkinut viime aikoina sitä aika paljon just masennuksen hoitoa, filosofiineja? Siitä on saatu paljon hyvää tutkimustulosta just masennukseen ilman minkäännäköisiä kemiallisia lääkkeitä. Tästä mikrodosaamisesta ollaan puhuttu, mutta myös siitä käytöstä, että sitten tulee pitkä aikaa tulee semmoinen niin kuin
se lisää semmoista hyvää oloa tunnetta ja pääsee ahdistuksesta eroon. Joo, siis se on terapiatyökaluna, tosi tehokas. Nyt niitä tutkimuksia on melkein 20 vuotta nyt ollut, mutta ne on koko ajan niin kuin yltiöpositiivisia ne tulokset. Ja nyt viimeisen 20 vuoden aikana noita testejä on tehty Jenkeissä, ehkä pyöreä 100 eri tutkimusta, ja pyöreästi, olisiko ollut vähän alla. Anyway, testihenkilöitä nyt 2 vuosikymmenen aikana Amerikassa on ollut 1000 kappaletta, jotka on joko vetänyt DMT tai psilosybiiniä tai jotain muut valvotuissa oloissa. Yhtäkään niin kuin vakavaa, ei-toivottua reaktioa ei ole tapahtunut 1000 ihmiselle 20 vuoden aikana. Niin se on aika safea dataa. Mutta voisikohan siinä olla myös lääkeyhtiöt siinä taustalla kyllä kanssa jarruttamassa noita tutkimuksia sinällään, että noita otettaisiin mitenkään laajamittaisemmin käyttöön. Varmasti. Ja nämähän on aina kun näistä keskustellaankin, niin nämä on vähän semmoisia arkaluontoisia, että miten näistä aletaan keskustella. Harva on niin avoin näistä, niin kuin siinä, ketä on puhunut, ja sitten on muutamia muita Suomessa kanssa, jotka on niin kuin julkisuudessa paljon puhunut niistä kokemuksista, mutta muutenhan se on semmoista, kukaan kerro niistä yhtään mitään. Joo, siis voihan se olla, että mä vahingoitan mun taiteilijauraa puhumalla näistä, mutta niin kuin, mä oon mieluummin rehellinen siitä, mitä mä oon. Tai niin kuin, jos ne ihmiset, jotka niin kuin haluaa ostaa mun taidetta, ei hyväksy mun psykedeelien käyttöön, niin sit luultavasti niitä ei anyway kannata hankkia mun taidetta. Ja kaikki tunnetuimmat taiteilijat on vähän niin kuin psykedeelejä käyttänytkin aikaisemmin, että on ollut absinttikokeiluja ja ynnä muita tällaisia. Kun monesti katsoo taiteilijoiden duuneja, on ne sitten ihan mitä tahansa, niin niissä on sen verran jännä jotenkin semmoinen ulottuvuus tai semmoinen, että siinä aina tulee niinku mieleen, että olisiko tämä voitu ammentaa sitä kokemusta jotenkin. Siis kyllähän osa niistä varmaan ammentaakin niin kuin sekä graffitimaailmassa että taidehistoriassa, mutta niin kuin se, mitä mä tiedän itse globaalista graffitiyhteisöstä silleen niin kuin enemmän tai niin kuin vakavammin psykedeeleistä niin kuin kiinnostuneita ihmisiä. Ja mä tarkoitan vakavammin kiinnostuneilla sitä, että ei trippaile jossain festivaaleilla, vaan niin kuin käy seremonioista tai tekee sen itse silleen, ettei niin kuin, että oikeasti hoitaa se jutun niin kuin meditatiivisessa mielessä. Niin ei meitä oikeastaan ihan hirveän montaa ole. Mä en nyt viitti vasikoida puhua nimillä, mutta yksi italialainen writeri on voimakkaasti sillä kannalla. Espanjassa on 1, Jenkeissä on 2 ja ton levelin graffitimaalareita on 100. Siis totta kai on niin kuin enemmän graffitimaalarit, jotka on kokeillut vaikka mitä, mutta sitten ne ei ollut niin kuin joko mielenkiintoa tai sitten niin kuin ollut pokkaa mennä niin kuin pidemmälle sitä polkuun. Niin. Sitten nämä isot maat, kuin Venäjä tai Kiina tai tämmöiset, niin miten niissä on? Hyvä kysymys. En tiedä. Mä veikkaan, että Kiinassa on, niin kuin, siellä ei kyllä taida olla mun käsittääkseni, niin kuin, lukuun ottamatta kannabishan on varhaisimmat arkeologiset löydökset, taitaa olla nimenomaan Kiinasta. Tai siis niin kuin päihdyttävän kannabiksen. Mutta mitään niin psykedeellisiä perinteitä, niin en osaa sanoa. Indonesiassa siellä syödään sieniä, se on ihan niin kuin sen kansan, varsinkin Sumatralla. Se on niille ihan kansanperinne. Ja sitten Kiinahan järkyttävän kokoinen, että on niin kuin monta Kiinaa. Mutta joo, en osaa sanoa kyllä yhtään. Ja Venäjän kohdalla enpä tiedä oikein siitäkään. Mä veikkaan, että tuollaiset niin kuin vähän opressoivat hallitukset, niin kuin ne saattaa vaikuttaa siihen, että siellä ei, tai sitten jos siellä on jotain, niin se on niin super UG, että siitä ei niinku vieläkään uskalleta hiiskua. Joo, mä muistan joskus me oltiin Valko-Venäjällä joku 5 vuotta sitten. Se on kumminkin Euroopan ainoa diktatuureja, tai jos sä nyt haluaa nähdä tälleen, niin siellä oli ihan pelkästään yksi semmoinen teollisuusalue, missä oli semmoinen baari nimeltä Graffitti. Me mentiin sinne niin käymään. Mehän katsottiin heti niin kuin kaikki makeimmat mestat Valkkarissa. Ja siellä pystyi jengi olla ihan normaalisti. Niillä oli loksit ja pystyi tanssimaan pöytien päällä ja tämmöistä, mikä siis ei ollut ollenkaan hyväksyttävää niin kuin siellä. Ja sitten niin puhuttiin just tämän tyyppisistä asioista niiden tyyppien kanssa. Ihmiset oli kokeillut eri juttuja reissulla ja näin poispäin, mutta niitä ei niin todellakaan voinut missään niin stadissa, mikä perus johonkin mestaan mennä juttelemaan, että siitä olisi voinut käydä huonosti. Se kyllä näki, että mitä kahteen jakautuneen Valko-Venäjäkin on, että sitten siellä on kumminkin tämmöistä, on sitä niin alakulttuuriporukkaa, joka kumminkin haluaa elää ihan normaalisti. Ja toisaalta semmoisia, ketä ei ole saanut ajokorttiikaan ollenkaan, koska niillä oli pitkät hiukset. Että se on niin kuin se juttu. Itse asiassa just Indonesiassa, missä, no siis sienet ei ole enää laillisia siellä. Siitä on joku, muistaakseni reilu 10 vuotta, kun siellä muuttui laki,
että vielä sen lakimuutoksen jälkeen siellä edelleen niin kuin lukee kauppojen edessä taikasieni myytävänä. Paikallinen poliisi ei niin kuin nähtävästi ole mitenkään puuttumassa siihen. Niin samaaikaisesti, koska se on puoliksi hindu ja puoliksi muslimimaa, niin sitten samaan aikaan siellä niin kuin poliisit kiusaa punkkareita niin kuin ihan huolella silleen, että jossain vaiheessa poliisit kuulemma niin kuin oli väkisin leikannut jengiltä GCVG. Okay. Niin kuin pakkoparturia keskellä katua silleen, että nyt riittää toi punkluukki. Niin siis silleen, että sama poliisi, joka niin kuin ei mindaa siitä, että tos myydään sieniä, niin se sajaa tässä punkkarilta keesin pois. Miten muuta tälle graffitti, niin mitä sä näet, että se on niin kuin yhdistänyt ihmisiä, tai niin kuin sua sun näkemystä eri niin kuin kulttuureiden hyväksymistä? No siis hip-hop silloin 80-luvun puolivälissä, 80-luvun loppuun, niin se on ollut, silloin oli hip-hopin sellainen niin kuin, tavallaan niin kuin ideologisuuden suhteen niin kuin kultakausi. Et silloin siis totta kai suurin osa rap-musiikista on enemmän niin kuin hauskanpitoon keskittyvää. Läheskään kaikki biisit ei jotain The Message, missä niin kuin kerrotaan kuinka huonosti asiat on. Mutta kuitenkin siinä kasarin lopussa oli niin kuin Public Enemy, joka puhuu tosi paljon niin kuin ihmisoikeuksista ja niin kuin rasismin vastaisuudesta. 80-luvun lopussa oli vielä Etelä-Afrikan apartheid käynnissä, ja niin kuin kaikki meidän ikäiset, jotka oli niin kuin yläasteiässä silloin, jotka dikkas Public Enemy, niin me oltiin automaattisesti niin kuin rasismiin vastaan ja haluttiin Etelä-Afrikka vapaaksi. Tai silleen, että se vaan kuului siihen niin kuin hip-hop-juttuun silloin. No, Dave Chappelle on sitä samaa ikäpolvea, ja Dave Chappelle puhuu yhteiskunnallisista asioista välillä olematta edes hauska, siksi että mä uskon, että se kokee ihan samaa sellaista niin kuin velvollisuuden tuntoa toimia niin kuin sen yhteisön sisällä kuuluu toimia. Eli niin kuin puhumalla tärkeistä asioista ja jakamalla niin kuin tietoa. Lyhyesti sanottuna Dave on mun mielestä niin kuin todella hip-hop. Puhuttiin aikaisemmin siitä graffiti- ja katutaiteen erosta. Niin mitä sä näet, esimerkiksi hip-hop niin kuoli vähän siihen kaupallisuuteen. Ja se on niin vahvasti mukana se kaupallisuus, joten tänä päivänä se UG-artistejen niin kuin etsiminen ja löytäminen, se ei enää ole sitä, vaan sit koko räppi, koko skenestä on tehty niin sitä uutta mainstream kaupallista musaa. Niin mitä se on graffitissa? Onko samanlainen shifti menossa? Tosi vaikea sanoa, ja sitten mä en myöskään niin kuin seuraa graffiti-skeneen maailmanlaajuisesti niin kuin läheskään niin tarkasti kuin mä ehkä voisin. Mutta tuohon mitä sä sanoit, niin joo, niiden UG-räppäreiden löytäminen on vaikeampaa, mutta nyt eletään just sitä aikakautta, kun on niinku SoundCloud-räppäreitä. Et jostain löytyy myös niitä UG-räppäreitä, mikä on helpompaa kuin sitten taas niinku ikinä ennen. Niin, siis musiikin puolesta meno on mennyt tosi moninaiseksi ja mun ei tarvitse tykkää kaikesta siitä. Eikä tässä asiassa niinku todellakaan kuulukaan. On hyvää bileräppiä, on tyhmää bileräppiä. Sitten on niinku on kaikenlaista räppiä. Pystyisi kuuntelemaan tätä uuden sukupolven räppiä? Aika vähän. Kyllä se on muuttunut, mutta se on totta kai. Kyllä siinä on sukupolven muutos tullut ihan selkeästi. Että se on niinku, se kuulostaa jotenkin mun korvaan niin samalta. Siinä on se autotune ja kaikki, mä en tiedä, onko se yksi sama tuottaja aina, koska kaikki biisit kuulostaa aika samantyyppiseltä. Niin, mutta siitä voi tietää, että me ollaan tultu vanhoiksi. Mä yritän kieltää se kaikki. Mutta siis me ollaan just sen ikäisiä. Siis mä oon vanhempi kuin mun vanhemmat oli silloin, kun mä oon alkanut kuuntelemaan Public Enemy. Niin silleen, että miksi mun pitäisi nyt tajua sitä, mitä tämän päivän teinit kuuntelee. Se koko pointti on siinä, että niinku meidän ikäiset kädet ei tajua. Mä oon ihan cool sen kanssa. Tai siis, koska jos nykyräppi ei ärsyttä, tai jos osa nykyräpistä ei ärsyttäisi mua, niin silloinhan se ei olisi kehittynyt yhtään mihinkään suuntaan. Mutta joo, se iso osa siitä mainstreamista ei kosketa mua niin paljon, mutta ei se ole mun vastuulla. Mitä sä näet itsestä tästä näin taiteilijana 10 vuoden päästä? Mitä Jani Tolin tekee? Yrittää pitää fyysisestä kunnosta ainakin huolta ja et jaksaisi maalaa edelleen seiniin. Ja siis se kyllä vaikuttaa suht realistiselta. Kuinka paljon sä seuraat näitä yhteiskunnallisia asioita, esimerkiksi nyt tämä niin Palestiinassa tapahtuva? No mä meinasin laittaa Palestiinan huivin kaulaan. Toisin sanoen oot keskittynyt, niin mitä sä näet ton? Onko sun, niin sun biisseissä koskaan, oot sä yrittänyt niin ottaa kantaa? Joo. Meillä on aika vähän niin kuin päätäntävaltaa normikansalaisille, mitenkään, mutta graffittihan on aika hyvä keino. Joo, aina silloin tällä. Mulla tuli yksi niin kuin erityisesti tosi kantauttava biissi, minkä mä tein 2008 New Yorkissa paikallisen tekijän
Ket Onein kanssa, joka on myös tämän Museum of Graffitin perustaja. Mun piissi näytti sellaiselta, tai mulla oli tosi mekaaniset kirjaimet ja sellainen niin kuin sotalaivaväritys, ja Ketillä oli pehmeät muodot ja sellainen niin auringonlasku feidaus, ja sitten meidän piissien ympärillä oli puhekuplia, ja mulla oli sellaisia paranoidisia, pelokkaita, kriisikeskeisiä juttuja, ja sitten Ketillä oli ykseyteen tai niin kuin johonkin niin kuin filosofiaa nojalla rauhan viestiä puhuvia juttuja. Ja sitten niiden puhekuplien ympärillä me ripoteltiin ihan vitullinen määrä kirjailijoiden nimiä, kirjojen nimiä, dokkareiden nimiä, nettisaitteja. Se on 101 tavallaan. Ja aina silloin tällöin mä kirjoittelen kirjojen tai dokkareiden nimiä johonkin biisien viereen, mutta Palestiina-biis, mä ainakin yhden Palestiina-biisin tehnyt. Ja sitten mä oon tehnyt niitä Heal-tekstejä silloin tällöin, mikä nyt ehkä kommunikoi kans jotain tollaista. Kun mä muistan, me oltiin joskus yhden kaverikautiin maalaa, Arabian yläasteella oli joskus ne remppas sitä, niin siellä oli aidat, käytiin maalaan, niin sitten yksi sellainen nainen tuli pyörään siihen, niin, ja varmaan vähän käynyt jossain lähikuppilassa imee vähän keittoon, niin se tuli siihen, niin ihmettelee, mitä mä siinä oikein puuhastellaan. Ja sitten se sanoi meille, että tekee jotain semmosia hyviä sanomia, että niinku kansalla on valtaa. Jotain vastaavaa. Mä oon se, että joo, ihan hyvä idea, että ne on laillisia seiniä, että käy ostaa maalit ja tuu tänne maalaan. Fight the power. Kyllä joo. Et kun ihmiset ajattelee, että kun sä meet sinne, niin sä voit tehdä ihan mitä tahansa. Just aikaisemmin sä puhuit siitä, että graffitti on ihan helvetin vaikeeta. Että jos miettii, että piirtäminen on vaikeeta, missä sulla on niin kun, sä tunnet sen kynän siinä paperilla, mutta kun sulla on se aerosolikannu kädessä, niin sä et tunne sitä pintaa ollenkaan, niin se on ihan eri juttu. Joo, mutta piirtäminen on niinku silleen, että piirtäminen on se, että sä osaat niinku jäljentää asioita, mitä sä oot nähnyt koko ikäs, sillä että sä osaat piirtää niinku auton tai hevosen tai ihmisen tai jotain. Mutta kun graffiti on muotoja, mitkä ei ole ollut kehdosta asti sun nenä edes, vaan se on kieli, mikä täytyy. Se on niinku visuaalinen kieli, että sun täytyy niinku tavallaan oppia niinku visuaalista espanjaa. Ja sit vasta kun sä oot oppinut sen, ja sit kun sä osaat ääntää sen oikein, niin sit se alkaa näyttää siltä. Nyt kotuu näitä laillisia seiniä. Kun siellä on vähän kaikenlaisia harrastajia käy siellä harrastamassa ja kokeilemassa, mikä siis on tosi hyvä juttu. Kyllä. Sitten siellä on myös vanhoja partoja, jotka käy tekemässä ja ketkä on ehkä tehnyt itselleen tietyn nimen. Niin mitä sä näet siitä, että kun siellä voi tulla ihan kuka tahansa, voi tulla tavallaan jyrää siihen päälle, niissä on ollut jotain tiettyä välillä jotain konfliktitilanteitakin. Ei pitäisi olla. Niin mitä sä näet tämmöisen, kun kumminkin puhutaan laillisista seinistä, että se normi graffitti-mentaliteetti pitäisi jättää ulkopuolelle silloin siinä tapauksessa, koska kuka tahansa voi tulla kokeilemaan vaikka oman tyttären tai pojan kanssa. Totta kai, ja siis se on hyvä. Ja siis se on hienoa, että niitä seiniä käyttää muutkin kuin niinku rutinoituneet graffitiharrastajat. Siis niillä seinillähän näkee paljon kaiken maailman polttariseurueita ja niinku tämän tämmöistä. Mutta niinku, kun se duuni on valmis, siitä otettu kuva, siitä hetkestä alkaen on ihan ok, että joku toinen maalaa siihen päälle. Olisi tietenkin toivottavaa, että maalaa koko sen teoksen yli ja pyrkii tekemään ainakin yhtä hyvän. Sellainen meininki, mä oon kuullut, että esimerkiksi Suvilahdessa on käynyt silleen, että jollain niin kuin biisi selkeästi kesken, ja sitten se on lähtenyt siitä viereisestä maalikaupasta niin kuin ostaa pari purkkia lisää. Muista sun yhden ja sitten peruskouluikäiset tulee piirtää sen keskeräisen biisin päälle. Niin joo, sellaisesta kuuluu saada korvilleen. Joo, mä muistan sulla on kerran vähän tämmöinen samantyyppinen juttu Suvilahdessa. No ei mä missasin päiväkuvat. Mä olin vaan tehnyt niin kuin silleen, että hämäriin asti, ja sitten kun mä seuraavan päivän olin menossa ottaa fotoa, niin siinä olikin jo niinku uutta päällä. Eihän sille mitään voi. Mä muistan yksi jenkkikaveri kommentoi siihen, kun siinä mä olin jakanut kuvan, missä on jo muita tyyppejä tekemässä, ne ei edes ollut mitään niinku vakavia harrastajia. Niin yksi newyorkilainen kaveri totesi, että käy pölliin maalit. Mikä monessa maassa onkin se niinku kirjoittamaton sääntö, mutta ei sekään sitten taas noilla niinku laillisilla seinillä ole kivaa tai sallittua, ja ei sitä nyt varsinkaan niinku, keski-ikäisenä viittisi. Mutta kyllä se on varmaan ehkä helpompi ihmistä se niin kuin nähdä se myös se laji parempana ja sinällään säilyttää kaikki nuo lailliset seinät niin, että siellä säilyisi rauha tuolla laillisilla paikoilla ja jätettäisiin sitten kaikki nuo viifailut jätetään sitten sinne niin kuin illeihin
mestoihin, missä sitten voi olla noin graffittisäännöt. Ehdottomasti. Ja siis tässäkin tapauksessa siinä oli tietysti jotain, niin kuin ei oikeita graffitin harrastajia, vaan oli ihmisiä, jotka olivat tullut testaamaan jotain. Se olisi ollut kaikkea muuta kuin kosher, niin kuin käydä vetämään niitä korville ja pöllipurkit. Ja siis en tarkoita, että, että niin pitäisi toimia, mutta niin, mä oon keski-ikäinen ihminen, joka rakastaa rauhaa, mutta kaikki graffitimaalarit ei ole. Ja siis New Yorkissa, Pariisissa, Lontoossa, kaikissa noissa suurkaupungeissa on niin kuin 80-luvulta asti ollut ihan silleen tyypillinen systeemi, että jos jossain niin kuin ratapihalla tai jossain radan varressa, mistä tahansa niin kuin yössä törmää johonkin toiseen porukkaan, niin toinen niistä porukoista menettää maalinsa. Muista kysymys, onko tästä nämä tiettyjä tavalla kaupunkeja, esimerkiksi vaikka Berliini, missä ainakin itse tullut käytyä, ja siellä tuntuu olevan aika paljonkin erilaista niin katutaidetta ja graffitia. Onko tämmöisiä erilaisia niin maita ja kaupunkeja, missä on tavallaan enemmän kuin muualla? On kaupunkeja, missä pestään seiniä vähemmän kuin muualla. Berliini on ihan tukkoon maalattu, mutta se ei tarkoita sitä, että sitä maalattaisi koko ajan, vaan Berliinissä näkee pääasiassa 15 vuotta vanhaa katugraffitia. Se on vaan niin kuin täyttynyt jo aikapäiviä sitten, ja siellä ei pestä seiniä tai maalata niitä yli. Berliiniläiset graffitimaalarit on vielä niin kuin hyvin reviiritietoisia niistä niin kuin omista spoteistaan. Et jos siellä niin kuin maalaa yli vaikka jonkun pienen throw-upin, niin siitä saattaa tulla niin kuin soittoa perään. Saattaa kuulostaa yllättävältä, mutta ne on vakavia juttuja joillekin. Mun käsittääkseni Italiassa on monia kaupunkeja, mitkä on aika täyteen bommattu. Ymmärtääkseni Rooman metro ei pestä juuri ollenkaan, että se on ollut vuosikausia jo niin kuin hyvin eksoottisen näköinen. Mutta se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että että siellä on vain niin satoja graffitimaalareita joka viikonloppu tekemässä jotain, vaan että ne on vaan niin päässyt kertyä tässä niin vuosikymmeneen saatossa. Osaatko vielä sanoa meidän kuulijoille, että minkä takia esimerkiksi joku metron maalaaminen on semmoinen niin kuin holy grail graffitis? Siis kun 70-luvun New Yorkissa silloin, kun graffiti on syntynyt, niin silloin on niin kuin New Yorkin kaupunki on ollut vararikon partaalla. Bronx, noin Helsingin kokoinen kaupunginosa, läpikävi sellaista tuhopolttoaaltoa 70-luvulla. Ja hip-hop ja graffiti on syntynyt just tällaisissa olosuhteissa, niin siellä oli niin kuin aika sehän nykypäivän Palestiina-tunnelmat, niin kuin miinus pommitukset, mutta sitten taas plus katujengit, joilla on rape squadeja. Silleen, että melkein joka korttelissa on oma katujengi, jotka niin kuin on hyvin reviiritietoisia, tukkaa tulee, jos sä et niin kuin ole tuttu naama. Tai sitten jos sä oot mimmi, niin sut jengi raiskataan. Niin se katubommaaminen on ollut hengenvaarallista. Sillä että kaupungin osasta toiseen meneminen on ollut niin kuin ihan pitun crazy. Jotkut on tehnyt sitäkin, ja sitten jotkut yksilöt niitti mainetta siitä, että jengi on se, että vittu, että sun tägei näkyy kaikkialla niin tuolla kaduilla, että millä panssarivaunulla sä oot ollut oikein liikkeellä. Se metro menee Bronxista Harlemin kautta Manhattanin läpi Brooklyniin. Niin siis sillä, että se on liikkuva mainostaulu. Ei tarvitse törmätä yhteenkään katujengiä, ja se kulkee pidemmän matkan, kun se jaksaisi niin kuin 2 päivässä kävellä. Niin se on ollut se no-brainer, että tämä on niin kuin tavallaan meidän se message board tai internet. Ja tuossa näkee varmaan aika paljon eri kaupunkeiden välissä on tyylieroja. Joo, ja myös kaupungin osien, niin kuin New Yorkin kohdalla. Jopa Suomessa ei tarvii mennä kovinkaan pitkälle, niin sä näet ihan erilaisia lettereitä ja värien käyttöä. Ja joo. Se on jännä juttu, vaikka puhutaan niinku samasta maasta, mutta silti sä menet eri kaupunkiin, niin siellä on ihan eri meininki. Joo. Siis tästä Vaasalla on ollut hyvin niin kuin tunnistettava tyyli Suomen tyylikartalla, se täytyy sanoa. Ja sitten niin nykyään kun on niin paljon eri tyylikirjoja, jotkut tykkää tehdä vähän letkeämpää, ja sitten jotkut fanittelee sitä antistailia, ja sitten taas jotkut fanittelee jotain retrojuttuja. Esimerkkinä nyt vaikka EFK-krevi, jotka tekee 80-luvun lopun niin kuin retrostailia. Niitä on kokonainen porukka, jotka niin kuin fiilistelee just sen tyylisiä suuntauksia. Ja sitten ne retroilee yhdessä, ja
jengi dikkaa. Jees. Mulla oli itse asiassa yksi kysymys sulle. Kuten sanottiin, meillä on niin kuin alan ekspertti täällä, niin meillä on meidän teepaitoja. Niin jos sä halunnut signeeraa yhden meidän teepaidan, niin laitetaan arvonta pystyyn meidän kuulijoille. Niin ne voi voittaa sun nimellä varustetun Panther Boulevard teepaidan. Tehdään se. Kyllä. Olisiko tämä aika sitten laittaa pakettiin ja panna purkki ja jäätelö sulaa, niin aika lopettaa. Mutta kiitos kaikille kuulijoille ja muistakin käydä seuraamassa meitä Tubessa ja muissa kanssa. Ja siinä kiitokset tulit ja mennään seuraavaan kertaan. Kiitoksia.